yhtenäiskulttuurin aika Suomessakin on ohi. Suomalainen yhteiskuntajärjestys ponnistaa kuitenkin paljolti kristinuskosta. Kuinka paljon suomalainen oikein osaa arvostaa omaa hengellistä perintöänsä? Ja entäpä jos Suomesta tulisikin islamilainen yhteiskunta? Helsingin ydinkeskustassa Kampissa toimitetaan lehteä nimeltään Sana. Kyseessä on jo yli 60-vuotias Kansan Raamattuseuran lehti, joka pyrkii viemään kristillistä sanomaa mahdollisimman laajalle kansamme keskuuteen. Tavoitteena on kristillisen elämän uudistus. Kysytään lehden päätoimittajalta, KRS:n toiminnanjohtajalta, mitä hän ajattelee suomalaisesta yhteiskunnasta. Vieläkö täällä näkyy kristillisyys? Vieläkö suomalainen osaa arvostaa hengellistä perintöään? Tässä joku aika sitten taisteltiin, että saako koulujen kevätjuhlissa laulaa Suvivirttä, niin Suomihan oli siis nekin ihmiset, joille tämmöinen uskonnollisuus ei ole niin merkittävä, ne oli yhtenä rintamana, että meiltä ei Suvivirttä viedä. Eikä jouluevankeliumi. Että mä näkisin, että siinä on kysymys jonkinlaisesta tämmöisestä myöskin suostumisesta ja halusta liittyä johonkin suomalaisuuden historiaan. Ja kun siihen nyt kuuluu kristillisyys, niin se osana hyväksytään. Se, että kuinka totta se on minulle, mun elämässäni, se on hiukan toinen kysymys, mutta minun perintöni osana se saa olla. Entä missä näet arvostuksen eritoten rapautuvan? Joo. Tässä mä tietysti ajattelisin jopa näin, että rohkenisiko sen sanoa, että yksi alue, jossa sitä rapautumista tapahtuu, on nimenomaan meidän sisällämme. Siis mä puhun nyt siitä osasta kristillisyyttä, joka on tahtonut ottaa sen vakavasti. Et kun mä ajattelen esimerkiksi omaa pappisuuraani, niin mä aloitin 70-luvun alussa ja silloin oli Helsingin yliopiston teologiseen tiedekuntaan rantautunut tämmöinen kriittinen Raamatun tutkimus. Ja kyllä mä näen, että merkittävä osa meidän kirkkomme semmoisesta ajattelusta, jossa ei ikään kuin rohjeta Raamatusta ottaa ja sanoa, että Jumala puhuu täällä näin tai Jumalan sana sanoo näin, vaan se otetaan tämmöisenä jotakin kiertäen, niin kyllä musta se liittyy jotenkin siihen, että se rapautuminen meidän omissa niin kuin niissä pilareissa, johon me olemme niin kuin tunnustavina kristittyinä sitoutuneet, niin siellä mä koen, että se on ollut niin kuin aika merkittävä, että se joukko, joka johtaa meidän seurakuntiamme pappeina ja työntekijöinä, niin se opetus, jonka ne ovat saaneet, ei ikään kuin rohkaise siihen, että Jumala on totta ja että hän on puhunut meille ja että se saadaan ottaa todesta. Mikä on sinun skenaariosi tulevaisuuden suomalaisesta yhteiskunnasta, kun puhutaan uskon asioista, Jumalasta, kristinuskosta? Itsellä on sellainen kuva, että jos nyt Euroopan kehitystä yhtään osaa ymmärtää, niin se, mistä Suomessakin on puhuttu, että uskonnollisuus sinänsä ei välttämättä vähene, että sen ilmenemismuodot muuttuu. Ja se tarkoittaa silloin sitä, että erilaiset tämmöiset, kun hienosti puhutaan postmodernin maailman ilmiöt, niin ne tulee todellisiksi. Suomalainen yhteiskunta pirstoutuu, se tulee hajoamaan vahvasti tämmöisiin alakulttuureihin, joita se jo nyt on. Ei ole enää semmoista yhtenäiskulttuuria. Radiokanavia, TV-kanavia, nettisivustoja, on miljoonia olemassa. Ei ole enää semmoista, että olisi ollut TV1 ja TV2, sitten Yleisradio. Ja sitten mä muistan esimerkiksi semmoisen ajan vielä, että kun mä kuuntelin radiota, niin oli tämmöinen kuin rinnakkaisohjelma. Että oli Yle ja sitten oli rinnakkaisohjelma, siis kaksi kanavaa. Tätä maailmaa ei saada enää takaisin. Ja siksi se tarkoittaa sitä, että myös kaikki tämmöinen uskonnollisen kokemus pirstoutuu. Ja sen keskellä, niin kuin mä näen, että oleellista on se, että kristillinen seurakunta
niin kuin ymmärtää omat juurensa. Et siis kristinusko syntyi maailmassa aikoinaan, mikä oli pakanallinen maailma. Eihän kristinusko syntynyt kristilliseen maailmaan, vaan se syntyi sellaiseen maailmaan, jossa ei tiedetty näistä asioista mitään. Ja se vallotti sen maailman. Ja mä olen edelleen sitä mieltä, että evankeliumin sanoma, selkeä sanoma Jeesuksesta, sovituksesta, ylösnousemuksesta, Kristuksen henkilökohtaisuudesta ja siitä, että Jumala on totta, seurakunta on olemassa, tämmöinen merkillinen yhteisö, joka on hyvin ainutlaatuinen yhteisö maailmassa, että se on olemassa ja se on totta, sen keskellä eletään, kyselle Jumalan tahtoa ja Jumalan johdatusta, tämmöinen yhteisö olemassa. Niin mä näen, että silloin aivan yhtä suuret mahdollisuudet menestyä tänä päivänä kuin Paavalin ja Pietarin aikana, jolloin vallotettiin koko silloinen maailma. Mutta mitä se vaatii mieltä kristityiltä, jotka elävät tällaisessa uudessa monikulttuurisessa ympäristössä, jos ennen on ollut yhtenäiskulttuuri? Silloin mä sanoisin, että se mitä se vaatii on se, että pitäisi ikään kuin nähdä, mikä ero on niin kuin ulkoisen ja sisäisen välillä, mikä ero on sisällön ja muodon välillä, että mikä on oleellista kristinuskossa. Ja oleellista kristinuskossa on evankeliumi Kristuksesta. Se on oleellista. Se, mikä on sen muoto, niin se voi olla mitä tahansa. Se voi olla mitä moderneinta se muoto, jos pysytään uskollisena sille, mistä meille esimerkiksi Uusi testamentti opettaa, mistä kristillisessä uskossa siinä kysymys. Ja tämä on minusta semmoista, tämä on meille myöskin semmoista, voisiko sanoa, taistelua sen suhteen, että me emme pitäydy semmoisessa muodossa, ja ajatellen, että se muoto oli se oikea. Ja kun ennen tehtiin niin, ja ennen kirkot oli niin, että penkkirivit on niin, että ihmiset katsoo toistensa niskoja. Pitääkö se olla tänä päivänä niin? Ennen veisattiin virsi ja tänään pidetään metallimessua. Jonkun mielestä se on maallistumisen merkki. Eihän se sitä tarkoita. Jos oleellinen, eli sanoma Kristuksesta säilyy, muoto voi vaihdella. Ja musta tämä on ehkä se, mitä meidän kristittyjen pitäisi niin kuin miettiä, että miksi me ei oteta välineitä haltuumme, miksi me ikään kuin annamme. Mä muistan, kun Cliff Richard lauloi jo milloin oli, 70-luvulla tämän kuuluisen kappaleensa, että why should devil have the all the good music? Eli miksi paholaisilla aina pitää olla hyvä musiikki? Miksi meillä ei voi olla hyvää musiikkia? No meillä on sitä. Meillä on hyvää musiikkia. Eli nähdä tämän sisällön ja muodon ero ja pitäytyä siihen sisältöön. Suomi on tänään jälkikristillinen maa. Silti kristilliseettisyys vaikuttaa yhteiskuntarakenteissamme. Mutta kuinka kauan? Timo Keskitalo luotsaa kansainvälistä seurakuntaa Helsingissä. Hän arvioi, että kahden sukupolven päästä tämä maa saattaa olla islamisoitunut. No, muslimiyhteisö Suomessa on ehkä 30 000 henkeä siinä paikkeilla. Kukaan ei tiedä tarkkaan. Tämä on muuten jännä juttu, että vaikka Suomi on näin tarkkaan kontrolloitu yhteiskunta, jossa kaikilla on tarkat dokumentit ja paperit ja rekisterit, niin silti me ei tiedetä tarkkaan muslimien lukumäärää Suomessa. Mutta arviot tällä hetkellä vaihtelevat jonkun 25 000-40 000. Joku puhuu jopa 50 000, mutta mä luulen, että 30 000 on meidän realistinen määrä. Ja se ei ole tietenkään vielä paljon. 30 000 ei ole niin kuin koko kansaan ja väestöön ajatellen vielä kovin suuri määrä. Mutta sitä huolimatta muslimijohtajat Suomessa arvelee, että siihen menee kaksi sukupolvea, että muslimeilla on enemmistö tässä maassa ja valta-asema. Tämä kuulostaa aika hurjalta. Ja voisiko se olla mahdollista, että kahden sukupolven aikana voisi tapahtua näin räjähdysmäinen kasvu? Mä luulen, että se on mahdollista. Miksi sanot näin? Sanon näin sen tähden, että on tutkittu näitä muslimiperheiden perhekokoa. Miten se kehittyy toisen ja kolmannen sukupolven aikana? Tästä on tutkimuksia eri puolilta Eurooppaa ja on todettu, että
että toisessa ja kolmannessa sukupolvessa perheiden koko kyllä pikkasen pienenee, mutta on edelleen merkittävästi suurempi kuin vanhan kantaväestön perhekoko. Eli tämä on se merkittävin tekijä tässä asiassa. Sitten on toinen asia, joka niin kuin pitää sen takaportin kiinni, takaoven kiinni. Nimittäin islamissa on olemassa tämmöinen sääntö, laki niiden osalle, jotka luopuu islamista. Ja se laki määrää kuoleman tuomion sellaiselle, joka luopuu islamista. Ja tämä on aika merkittävä asia. Tämä on sellainen asia, johon mun mielestäni ehkä poliitikkojen pitäisi tarttua vakavammin eurooppalaisissa valtioissa ja kysyä muslimin johtajilta, että onko näin, pitääkö tämä paikkansa, ja vaatia muslimien johtajia luopumaan tästä vaatimuksesta, mutta kaikissa islamin lakikoulukunnissa on voimassa tämä kuolemantuomio luopioille. Ja vaikka sitä ei täytäntöön panna juurikaan aikaan Euroopassa, niin se pelko on ihan todellinen. Ja tämä pitää muslimin yhteisöä koossa niin, että hyvin harvoin, äärimmäisen harvoin tapahtuu semmoista, että joku muslimi julkisesti luopuu islamin uskosta. Sitä kuitenkin tapahtuu, eikö niin? Kyllä sitä tapahtuu. Internetistä löytyy joitakin tämmöisiä kirjoittajia, henkilöitä, jotka hyvin julkisesti ja ehkä aika railakkaastikin ottaa itsensä irti islamista. Mutta nämä ihmiset elää kuoleman pelossa siitä eteenpäin. Jos Suomesta tulisi muslimimaa, vaikutukset näkyisivät kaikkialla. Lainsäädännössä, koulumaailmassa, katukuvassa, naisten asemassa. Monia muutoksia varmaan tulisi. Siis ensinnäkin on jännä niin kuin miettiä sitä, että muslimit tulee Eurooppaan etsien parempaa elämää, tiettyä vapautta ja turvallisuutta. Niin miksi he muuttaisivat tämän sitten toisenlaiseksi tämän yhteiskunnan, jos se tulee tänne sen tähden, minkälainen tämä nyt on? Mutta kuitenkin on ihan totta, että muslimit pyrkii muuttamaan eurooppalaisen elämän menon. Ja on ihan selkeät tämmöiset niin kuin asialistat olemassa, joita on Suomessakin julkaistu jo yli 10 vuotta sitten. Julkaistu tämmöisiä muutosvaatimuslistoja, mitä asioita pitää muuttaa Suomessa. Ja ne asiat, ne liittyy ennen muuta muslimin yhteisöön itseensä ja heidän tapaansa elää. Yhteisön asioissa tärkeintä on perhe, avioliitto ja lapset. Että esimerkiksi huoltajuuslainsäädäntö on yksi sellainen asia, johon muslimit ehdottomasti haluaa muutoksia. Avioliittolainsäädäntö on sellainen asia. Jo tällä hetkellä käytännössä Suomessa moniavioisuus on olemassa. Sitä ei mikään voi estää. Eli on olemassa miehiä, joilla on useampia vaimoja yhtä aikaa. Mutta se vaan ei näy suomalaisissa rekistereissä tämä asia, mutta muslimin yhteisön näkökulmasta ne on lainvoimaisia, päteviä avioliittoja. Miltä näyttäisi kouluissa? Islamilaiset koulut, niitä tulee varmasti. Ja ne tulee saamaan valtion apua. Ihan samalla tavalla kuin jotkut kristilliset koulut tällä hetkellä. Tämä on väistämätön tulevaisuutta. Sitten tietysti islamilaisissa kouluissa myöskin voi olla kysymyksiä musiikin suhteen, että musiikkia ei opeteta lainkaan. Kuvaamataidon suhteen voi olla, että ehkä sitä ei myöskään opeteta, tai opetetaan vain ornamenttien tekemistä esimerkiksi. Taikka sitten urheilu, liikunta, pojat ja tytöt pitää ehdottomasti olla erillään. Jotkut kysymykset vaikka suihkusta ja tämmöisestä, niin pitää olla enemmän yksityisyyttä. Tämmöisiä kysymyksiä tulee sitten vastaan. Ja tietysti ruokatunnilla näkyy myöskin sitten se, että pitää olla islamilaisetta ruokaa. Entä kuvitellaan tämä Helsingin katukuva, islamilainen katukuva? No nyt jo keskustellaan siitä, että tähän katukuvaan sopisi hyvin minareetti johonkin ja moskeija, joka on siihen tarkoitukseen rakennettu.
Helsingissähän ei tällä hetkellä ole sellaista moskeijaa, joka olisi rakennettu moskeijan tarkoitukseen. Ja kaupungin isät jo puhuu siitä, että se sopisi tähän kaupungin kansainväliseen kuvaan hyvin, että sellainen täällä olisi. Varmaan siihen suuntaan mennään väistämättä aika pian. Se olisi yksi asia, mikä muuttaa katukuvaa. Sitten on keskustelu siitä, että saako kirkon kelloja soittaa, saako minaretista kutsua rukoushetkiin. Eli tämmöisiä muutoksia tulee. Ja kyllähän meillä nyt jo tällä hetkellä katukuvassa näkyy jonkun verran islam- ja muslimikansojen läsnäolo kaupoissa, ravintoloissa, ruokatarjonnassa ylipäänsä. Näin. Kappalainen Seppo S. Kosonen, pitääkö paikkansa, että täällä Helsingissäkin muslimit ovat yrittäneet ostaa kirkkoja, esimerkiksi tuota Agrikolan kirkkoa? No olen tällaista kuullut kyllä, että viime kesänä olisi tapahtunut näin, että olisi tehnyt siitä tarjouksen, mutta en nyt ihan 100-prosenttisen varmasti osaa sanoa. Onko tällaista yleisemmin tavattu Suomessa? No Suomessa ei ole kovin paljon, mutta siis Yliskylän kirkkohan muutettiin shia-moskeijaksi tässä pari vuotta sitten. Roihuvuoren seurakunta sai tämän Laajasalon kirkon käyttöönsä. Entä Euroopassa? Muutetaanko siellä kirkkoja moskeijoiksi? Euroopassa minun käsittääkseni se on aika yleistä, että esimerkiksi Englannissa kirkot, jotka ovat tyhjiä, niin muutetaan moskeijoiksi. Ja tämä kehitys varmaan jatkuu kaikkialla. Seppo S. Kosonen on vanhan kirkon kappalainen. Hänellä on kotonaan kaikkien uskontajien pyhät kirjat ja suosittelee kaikkien lukevan myös Koraanin. Mä haluaisin sanoa, että meidän kristittyjen pitäisi ehdottomasti lukea Koraani läpi ja useampaan kertaan niin tajuttaisi, mikä muuttuisi tässä maassa. Koska kristittyjen ja islamiuskoisten uskolla on todella suuri ero. Ei todellakaan ole kyse samasta Jumalasta, niin kuin jotkut meidänkin korkeimmat kirkon virkamiehet ovat esittäneet. Vaan kristittyjen Jumala on rakkauden Jumala. Koraanissa ei rakkaudesta juuri puhuta. Ja sitten tietysti tämä naisten alistettu asema islamiuskossa, sehän on selvä, että miehet on siellä kuninkaita ja naiset palvelevat. Siitäkin huolimatta, että nainen olisi korkeasti koulutettu. Naisten asema on sellainen asia, joka on aika kuuma peruna koko muslimimaailmassa. Ja feminismin nousu näkyy myöskin muslimimaissa. Ehkä ei kovin helposti tapahtuisi semmoista, että naisten asema järkytettäisiin Euroopassa islamin nousulla, vaikka saattaa olla. Mä en pidä tätä huntu-asiaa varsinaisesti naisten aseman asiana sillä tavalla, että monissa näissä muslimin maissa naiset ei ole niin tiivisti hunnutettuja kuin Euroopassa. Huntua pidetään Euroopassa sen tähden, että Eurooppa on niin syntinen maanosa. Ja naisia pitää suojella miesten katseilta täällä. Ja naisilla on suurempi vapaus hunnun suhteen siellä omassa alkuperämaassaan. Tällä hetkellä esimerkiksi Turkissa puhutaan siitä, että naiset menee yhä enemmän työelämään mukaan. Voi olla, että naisten asema työelämässä heikentyisi tai vähentyisi, jos islam nousee valtaan Euroopassa. Jotain tämän suuntaisia muutoksia varmaan tulisi olemaan. Miten kävisi kirkolle? Vaikutus on varmaan kahteen suuntaan. Kirkolle, siis jos ihan oikeasti olisi sellainen tilanne, että islam olisi vallassa, niin silloin kristillinen usko suljettaisiin enemmän kuin kirkon sisään. Kristillisen uskolla olisi vähemmän enää mitään tämmöistä julkista vaikutusta tai kirkon ulkopuolella olevaa vaikutusta. Olisi tarkemmin rajattu se, miten kristinuskoa saa esittää missään tilanteessa, kaduilla, kouluissa tai missään julkisella paikalla. Kristinusko sulkeutuisi enemmän kirkon seinien sisään, niin kuin se on muslimimaissa. Tämä niin kuin tulevaisuuden kuva nähdään jostain Egyptistä tai Jordaniasta tai näistä maista, jossa
on olemassa kristillinen kirkko ja on ollut vuosisatoja. Mutta se on elämästä rajattua elämää, jossa se joutuu tarkkaan miettimään, että mitä saa tehdä, mitä ei saa tehdä, jotta säilyttää asemansa ja rauhan. Me elämme yhteiskunnassa, jossa maallinen valta ja kirkonmiehet elävät erillään. Islam haastaisi tämän tilanteen. Mä ajattelen niin, että tässä kentässä on kolme tekijää tällä hetkellä. Että meidän eurooppalaisen elämän muodossa on tämä maallinen valta, joka on tämmöinen humanistinen ja paikoitellen jopa ateistinen maallinen valta, joka suhtautuu kielteisesti kaikkeen uskontoon. Mutta avoimen kielteisesti kristilliseen uskoon Euroopassa, koska kristillinen usko on jonkinlainen uhka tai se on edelleen tekijä tai sitä saa lyödä vapaasti. Mutta sitten on siis kristillinen usko, maallinen valta ja kolmantena tekijänä on islam. Ja maallinen valta tällä hetkellä vielä ajattelee, että islam se on sellainen marginaalinen ryhmä, että se ei ole mikään uhka. Se on aika mielenkiintoinen. Mielenkiintoinen kolmas tekijä tässä kentässä, mutta sehän niin kun, on vaan niin kun tämmöinen sivuasia. Ja maallinen valta ei vielä ole oivaltanut sitä, että islam on nousemassa tasavertaiseksi tekijäksi tässä kolmikentässä. Mutta kun islam nousee voimakkaammaksi, niin se ilman muuta haastaa tämän maallisen, humanistisen, ateistisen vallan. Se ei niinkään haasta kristiuskoa, vaan sen tähtäimessä on tämä valta. Ja nyt nämä vallanpitäjät eivät tiedä sitä vielä. Ne ei ole oivaltanut sitä vielä. Ja kun islam nousee tämmöiseksi haastajaksi, niin islam jollain tavalla myöskin tukee kristillistä uskoa. Se avaa tietä ylipäänsä keskustelulle siitä, että mikä on Jumalan asema ja uskon asema, mikä on pyhien arvojen asema meidän yhteiskunnassa. Ja tämmöisen tuen islam antaa kristilliselle uskolle ja kirkolle. Mutta totta kai islamin tavoite on lopulta alistaa myöskin kristiusko tiettyjen rajojen sisään. Mutta islam ei varsinaisesti vastusta kristiuskoa. Islamille kristiusko on myönteinen ilmiö. Mutta sen sijaan tämä ateistinen humanismi on kielteinen ilmiö. Ja se on tavoitteena lakkauttaa. Kuinka realistinen skenaario tämä on, että maamme islamisoituisi kahden sukupolven päässä? No, tätä voisi miettiä näin, että jos lestadiolaisilla myöskin on isot perheet ja aika tiivis yhteisö, jossa mielellään pidetään kaikki yhteisön jäsenet sisällä eikä päästetä niitä lankeamaan pois siitä. Että eikö islam ole samanlainen? Ja kuitenkin lestadiolaisuus on vaikuttanut täällä aika pitkään, eikä vielä kun Suomi on muuttunut lestadiolaiseksi. Ja samalla tavalla jos miettiä ja kysyä, että eikö sama tapahdu islamille? Mutta islam on vielä se on paljon tiukempi siinä otteessaan. Islam luo tämmöisen pelon, että jos irtaudun tästä islamista, käännyn sitä vastaan, miten minun käy? Se pelko on niin suuri, että se luo tämän skenaarion. Että todellakin islam saattaa nousta ja vahvistua merkittäväksi tekijäksi vaikka kahden sukupolven kuluttua. Kyllä, se saattaa olla mahdollista, mutta voi olla ehkä liian aikaista vielä sanoa, että kahden sukupolven päästä, mutta tämän vuosisadan loppuun mennessä hyvin, hyvin mahdollista. Mikä estäisi tämän kehityksen? Voiko sitä estää? No, ensin mä ajattelen näin, että maahanmuutto ja sen rajoittaminen ei ole hyvä keino. Ensinnäkin sen tähden, että se vaan luo paineita rajoille ja tulee räjähdysaltis tilanne sitä kautta. Toisekseen on paljon näitä, jotka etsii turvaa Euroopasta hyvistä syistä. On ihmisiä, joita täytyy pelastaa turvattomista tilanteista. Meidän täytyy tarjota turvapaikkaa ihmiselle. Se on oikein ja se on kristillistä. Ja jos tänne tulee lisää muslimeita jonkun verran myöskin maahanmuuton kautta, niin se on vain oikein ja kristillistä. Ja itse asiassa maahanmuutto on aika vähäistä tällä hetkellä.
Ja mä epäilen, että ei ole olemassa mitään poliittisia keinoja enää muuttaa tätä kehitystä, tuskin edes hidastaa. Ja jos johonkin sellaiseen ryhdyttää, niin tulokset on vaan kauhistuttavia. Mä uskon, että tärkeintä on tämmöisessä tilanteessa Euroopassa ymmärtää muslimita paremmin. Sen ratkaisun täytyy olla rauhanomainen. Koska tämä tilanne on muuten jo jonkun verran pelottava ja saattaa johtaa tämmöiseen ihan siis niin kuin konfliktitilanteeseen kansanryhmien välillä Euroopassa. Ja se pitää jollain tavalla laukasta, ja paras keino laukasta se on ystävystyä ihmisten kanssa. Oppia tuntemaan, oppia ymmärtämään. Ja se ei tarkoita sitä, että nyt kaikki joukolla käännetään islamin uskoon. Se tietysti toisi rauhan varmasti. Ja tämä on sen islamilaisen rauhan tavoite, tietenkin. Mutta kristittynä mä uskon siihen, että jos me uskalletaan ystävystyä muslimien kanssa, niin me samalla tarjotaan heille mahdollisuus kuulla myöskin evankeliumia. Ja oppia ymmärtämään se, miten me ajatellaan. Ja olen nähnyt, että todella monet muslimit on kiinnostuneita tuntemaan Jeesuksen ja tuntemaan hänet paremmin. Ja mä luulen, että tämä on ainoa tulevaisuuden visio, joka saattaa pelastaa Euroopan islamilta. Että evankeliumi menee eteenpäin. Ja tämä saattaakin olla se Jumalan suuri salainen suunnitelma tässä, mitä nyt on tapahtumassa Euroopassa. Että kun me ei lähdetty lähetystyöhön muslimien pariin, niin Jumala lähetti heidät tänne niin isolla joukolla, että enää ei ole mahdollista sanoa, että mä en tunne ketään muslimia, miten mä kertoisin evankeliumin heille, koska nyt muslimit täällä on läsnä ja me voidaan kertoa hyvän uutinen heille.